Kattokaa tätä kuvaa. Tämän kuvan nimi on Korppikotka ja pieni tyttö. Tämän kuvan on ottanut kuvaaja nimeltä Kevin Carter 90-luvun Sudanin nälän hädässä. Ja tämä kuvaaja kertoo näin. Noin kilometri päässä oli YK:n ruokaleiri, missä jaettiin avustuksia. Ja noin kilometri päässä oli tämä aliravitsettu tyttö, joka on niin voimaton, että se ei jaksa edes nousta tai kävellä. Tämä korppikotka vaanii ja odottaa, milloin se iskee. Kun tämä kuvaaja tuli lähemmäs, tämä korppikotka meni kauemmas. Ja kun tämä kuvaaja lähti kauemmas, tämä korppikotka tuli lähemmäs. Kuvaa oltiin ohjeistettu, että älä koske mihinkään missään, koska oli liikenteessä vaikka mitä sairauksia. Tämä kuvaaja Kevin mietti, pitäisikö se tehdä jotain tai ei. Se tuli siihen tulokseen, että se ei tehnyt mitään. Myöhemmin vuonna 1994 tämä kuva voitti Pulitzerin maailman paras kuva. Ja se voitti maailman paras kuva ja palkinto. Oli sillä alalla suuri tunnustus, mitä ammattikuvaajat voi saada. Oli just tämä Pulitzerin palkinto. Mutta tiettyjen valintojen kanssa ihminen joutuu aina elämään. Hän ei tiennyt, mitä tälle tytölle tapahtui, eikä se puuttunut tuohon tilanteeseen sen enempää. 3 kuukautta sen tunnustuksen jälkeen Kevin Carter teki itsemurhan, koska se ei pystynyt elämään sen valinnan kanssa.